hienoa näin valmentajan silmillä nähdä innokasta ja hyvä henkistä juhlapäivää. Kiitokset HC Nokialle ja luonnollisesti Latrunna Pasille ja Riitolle ja kaikille niille monille, jotka ovat tehneet paljon työtä tämän tapahtuman eteen. Tämä on henkilökohtaisesti itselleni viimeinen kappale, johon toivon ystävieni Topi Rajamäen ja Välly Välimäen avustusta. Ne ovat aivan loistavaa-antioisia tanssijoita. Eli koulukoulun tytöt taputetaan lavalle tänne. Totta kai. Ja koulu. On pitää väliä here. Itse hieman tuosta viime viikonlopun turnauksesta, jossa Rajamäen Tommin kanssa taistelimme Suomen-mestaruus pronssia. Ääni on sen verran voipunut, että ei pysty itse korkeampiin falsetteihin, mutta tätä kappaletta ollaan Tommin kanssa harjoiteltu muun muassa viime vuonna Riihassa harrasteturnauksessa ja sen pitäisi kyllä onnistua aivan kaikkien äidille. Ja tämä kappale sijoittuu ajalle, jolloin ei ollut sähköposteja, eikä Facebookia, eikä Twittereitä, vaan kirjoiteltiin kirjeen, niin kuin tein omalle rakkaalle vaimolle Valtameriin kautta.